Se olisi päivä pulkassa. Mutta tämä nyt päättynyt hirveän hyvin tämä työpäivä, koska täällä mun ThinkPadissa sisällä on ollut NVMe-levy. Tämä oli joku Corsair, kun tämä nyt oli MP500 jotain, 256 gigaa. Niin se on yksinkertaisesti käpristynyt. Se ei enää elä. It's a dead. Mä kokeilen tätä vielä toisiin koneisiin. Mä kokeilen tätä mun pöytäkoneeseen. Mut miten tää onnistukin hajoamaan sillä tavalla, kun me tilattiin justiin tähän uusi 500-giganen Samsungin NVMe-levy, mikä on suunnilleen yhtä nopea kuin tää. Se oli 750 Pro taisi olla. Eli se ei ole se ihan uusi, mutta ei sillä nyt niin väli, siksi oli halpa. 80. Niin en mä sitä meinaa tähän laittamalla, laitan sen kyllä mun pöytäkoneeseen. Mutta mä testaan nyt siinä kuitenkin tämänkin. Ja sitten jos mä saan sen siinä toimimaan, niin mun pitäisi miettiä vielä sitä, että miten mä viilennän tämän, koska tää ei tähän laitteeseen ei kyllä enää mene. Tää on yksinkertaisesti käpristynyt, palanut. Tää tunnistuu kyllä tuolla laitteessa, mutta siihen ei voi kirjoittaa eikä siitä voi lukea. Tää tapahtui, kun mä rupesin asentaa kupuntua tähän. Itse asiassa koodiaan ei ne ota. Ja se antoi kirjoittaa asennusvaiheessa noin 80%. Ja sen jälkeen se sanoi, että tiedosto ei pysty kirjoittamaan ja sitten tämä hävisi kokonaan koneesta. Eli tätä ei enää näkynyt. Ei millään diagnostiikalla näkynyt tätä enää. Ja mä rupesin silloin jo arvelemaan, että mistä on kyse. Tämä on palannut, koska tässä on ollut aina se ongelma, että on ollut liian kuuma. Et mun piti tähänkin hankkia silloin, kun tämä oli mun työpöytäkoneessa, niin mun piti siitä pöytäkoneessa, niin mun piti hankkia siihen viilennys. Semmonen rauta, mikä tulee tähän, ja sitten siinä välissä on semmoista ainetta. Ja itse asiassa tänkin takana on pieni määrä sitä samaa semmoista väliainetta, jotain temppasteria, se on, en tiedä mitä se on, mutta siis kuitenkin, niin mä laitoin senkin sitten tähän näin ja testasin, että lähteekö lämmet alas. No ei lähtenyt. Sitten mä huomasin jotain hassua täältä takalta myös muuta. Siellä oli tällaista ihmeellistä kangasta yhden tuuletusaukon päällä. Ja se tuuletusaukko on ollut just ton alla. Eli voiko tämä olla nyt syyllinen siihen, että tää on ottanut vähän liikaa heattia? Tämä. Mä en tiedä mikä, niin kuin, tää on varmaan joku pölynesto, mutta se on jännä, että kun mä oon nyt jo ton laittanut kiinni ja säppiin, mutta me voidaan tästä katsoa. Näissä isoissa ritileissä, mitä tässä on, niin siellä on semmoinen peltinen, tai en mä tiedä onko se pelti, alumiinia, jotain semmoista, niin semmoinen pölysuoja. Ja nyt puhutaan tästä liittimestä, mikä tässä on. Ja sen alla sitten taas tai päällä, niin ei ole sitä peltistä, vaan siinä oli tommonen karvainen joku kankaanpala oli siinä kohtaa. No mä repäsin sen kyllä nyt sitten hevon helvettiin sieltä, niin muutenkin sitten vaihtuu ilma. Mutta siellä on se NVMe-liitin on ihan tossa noin. Kun mä tähän jonkun uuden hankin jossain vaiheessa 500 giganen, tosiaan se menee mun pöytäkoneeseen, mutta jossain vaiheessa hankin jonkun, mutta se ei tosiaankaan tule ole sama kuin tämä näitä 500 MP-sarjan tuotteita. Se on ihan saletti. Koska tää oli heti kuuma. Ja kun mä tämän laitoin tähän näin, niin mä tiesin jo silloin, että sillä ei oikeastaan väliä, jos se nyt hajoo. Kyllä se nyt harmittaa, mutta silleen, että uskalsin sen tähän laittaa ilman niitä viilennysripoja. Ei sille nyt voi mitään, että se on sitten tämmönen. Joo, ja täällä on sitten toi
Toi pieni ruuvi, mikä laitetaan siihen, että se LVM pysyy siinä liittimessä. Onpas hieno idea sekin.